Treenaa sinä nyt vielä. Otetaan Game Design for Pirates ja sinä voit treenaa vaikka Game Davy Games, mikä oliko? Game Davy Games. Kuulostaa hyvältä. Hei Erno. Oi, me voidaan tehdä publishing contractseen. Joo. Onks meillä muuta mitään publishing dealejä täällä? Ei mitään mielenkiintoista. No, treenaa nyt sinäkin sitten vaikka don't repeat yourself. Kaikki vaan treenailee. Ei mitään, mulla menee semmonen, kohta nähdään, 62 tonnia joka kuukausi siihen, että nää jo kahvia rapii päätään. Musta mä olisin varmaan yksi paskimmista pomoista ikinä. Hei, me tarvitaan 50 tonnia, että me voidaan laittaa security. Näkyykö se jossain täällä? Ei näy missään. Ei sitten. Noni, koitas nyt finishaa sun hommas. Me ruvetaan tekemään sen jälkeen pelejä. Games. Tota noin. No, ehkä me ruvetaan tekemään sitten peliä. Prison Simulator. Vankilasimulaattori, olisiko se mistään kotosi? Ja tän nimeksi tulee Saippua kauppias. Ja tietenkin tää. Kokeillaan ensimmäinen Medium-peli. PClle tietenkin. Mä oon jotakin rakastanut tohon PC:hen. Saippua kauppias. Tää on everybodylle. 3D-graphicsit. Kyllä. Noniin, saippua kauppias. Blow me away. Tuo kuulosti jotenkin väärältä. Erno tekee gameplaytä. Anne tekee tota ja Tristani pyörittelee peukaloita. Sounds like a plan. Tota me ei itse asiassa tarvita. Eikö mä näin nyt? Tää oli simulaatio. Eli enkineen me tarvitaan kanssa aika ihan hyvin. Joystick mouse. Joystick me voidaan ehkä jättää. Joo. Noni. Aika kuluu. Erno, lopeta se pään raapiminen. Miks sä raavit aina sitä päätäs, kun pitäis töitä tehdä? Ja Erno rupee sen jälkeen tekee AI:tä. Anne dialogit ja tää hoitaa ton level designin. Ja hei, mitä helvettiä? Teettekö te sitä peliä vai niinku research pointteja? Koittakaas nytte. Voi jumalautta, tää menee pieleen. Nostetaan tota vähän. Erno voi... Itse asiassa se ei nostetakaan. Tää ei oo hyvä juttu. Jos mä nostan ton. Ei auta mitään. Mitä jos Tristani hoitaa myös senkin? Joo. Sitähän se toimii. Tristan. Tää, mä en tuu saamaan tästä kokonaisesta mitenkään. Voilä. Fuck it. Me tehdään se nyt näin, tää menee vähän yli, mut whatever. Tää oli simulaattori joo. Näin. Ja nyt sitten niitä design- ja teknologiapointteja, eikä tota helvetin researchia. Vaikka ei sekään niinku huonosti ole, kyllä mä sitäkin tarvii, mut pääasiallisesti näitä kahta. Kiitos! Saippua kauppias. Vankilasimulaattori. Mennään Medium Boothilla. Joudunko mä nyt oikeesti jäämään odottelemaan, että nähtävästi. Eikö se nyt ole joskus month 6, viikko 2. Muistaks mä ihan väärin?
No niin. Polishataa peliä. Come on. Ei. GCG3. No niin. 72. Melkein 73 000. Saippua kauppias. Ja on se Count Muappikin edustettuna. Ja me voidaan sen jälkeen joku kerkesi olla, niin että ei mua enää kiinnosta tää peli. Fuck that shit. New combo. Great combo. Oh yes. 21-27. Hype 4-4. Noni. Ja graphics branching story. Voi vittu. Okei, okay, saippua kauppias näytä pointsis. Kutonen. You shitting me. Tosi reilu. No joo. 6, 7, 8. Ja viimeinen on 7. Ei, 8. Sehän saa ihan ok lukemat sitten. Ja te rupeatte dreinaamaan taas. Jos me halutaan saada joskus jotain aikaa, niin opetelkaa olemaan ihmisiksi. Code incomplete. Mennä sillä. Sequels. Oh yes, se pitää hoitaa heti alta pois. Heti kun mahdollista. Come on. Treenatkaas nytten jätket. Ja mimmit. Onks tää muuten nainen? Tristan. Taitaa olla. Tota noin. Hyvä. Research sequels. Ja treenaat vielä make me think, ja sinä treenaat vielä game dev gamesia. Joo, miksei. Saippua kauppias myy. Ei nyt mitään huimia summia, mut kyllä tuolla omat takas tekee. Ehkä. No ja 600 tonnia profitti. On se ihan hyvä. Ei ainakaan tappiolla vedetty. Oi, sequels. Lopetas nyt se Sony Play System. Ja. Alright. Play System it is. Voisin nopeasti tsekkaa, että mitä pelejä mulla taas oli täällä. Millä mä voin tehdä sequeliin. Moa Beom. Rusty Gears, Firest Fantasy, Vygöne. Päästään rofottaa viimeinen vähän aikofeen päivä, potkupalla. Oliko tämä mun eka peli vai? Mun crafti oli eka peli. Sitten tykiruoka. Oi, tykiruoka voisi tehdä paluun. Joo. Tykiruoka voisi tehdä paluun. Heti kun tää lopettaa ton räpläämisen, niin sen jälkeen me voidaan lähettää nämä molemmat lomailemaan. Ja sä voisit researchaa meille uuden topikin, ja täällä on ihan pelkkää paskaa. No ihan sama. Mä otan nää topikit, mä en varmaan ikinä tunnit niitä käyttää, mutta mä otan ne joka tapauksessa. Kohta on valmista ja sit me voidaan alkaa tekemään peliä. Me voitais itse asiassa tehdä kyllä jatko-osa jollakin hyvälle pelille. Mitä me ollaan tehty? Joku vanhempi peli. Pakkohan sen olla. Meidän ainoa melkein kympi peli. Ass Effect. Ja se on pakko tehdä PClle, koska konsolit on lapsille. Lähettäkää vihaiset viestinne osoitteeseen @nesretku. Tästä tulee Ass Effect 2 Rebound. No, perkele. Päkkiä, toimi nyt. Satanan napit, kun ei. Rebound. Noni, sillä mennään. Make me wonders. Tehkää mulle jotain hienoa. Tää oli Skifi RPG. Okei, okay. Eli me joudutaan taas hieman kikkailemaan.
Jätä siihen gamepadikin vaan kiinni, miksi ei. Oi oi, hype nousee jo. Ass Effect 2 Reboundille. Hype on jo 4. Ja ensimmäisen jälkeen 6 ja 5. Ei nyt kovin hyvät to. Dialogit ylös, AI alas. Level designi vähän ylöspäin. Ehkä AI vielä vähän alemmas. Noi. Ass Effect Rebound. Hype 89. 21 ja 12. Tää. Jos tää ei taas... Jumalauta. Kyllä mulla hajoaa pää, jos tää taas vetää kympit. Vähän voisi vaikuttaa siltä, että tää voisi vetää kympit. 32 ja 22. Jesus Christ. Heitetäs tosta vielä vähän markkinointia. Ja... No. Ota se bugi pois. Ota bugi pois. Ota bugi pois. Joo. Ass Effect 2 Rebound. Ja 3D-grafiikat päästään. Special Training. Sinä researchaat nyt tänne 3D Graphics versio 2. Sinä meet trainingiin ja sinä rupeat myös trainingiin. Todi! Ja mitä me saadaan pisteitä? Ass Effect 2 Rebound. 9 ja tan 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 9 ja tan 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 ja 9. Vielä yksi 9, niin sitten olisi niinku että avot. Täyden 9 peli. Melkein täydellinen, sanoo ihmiset. Ja kyllähän se näkyy. Avausviikolla semmoinen 43 000 myytyy kappaletta, että uudet topiket. Jei, se on kiva tietää. Nyt kun nää saa valmiiksi to don systeemi, niin sitten voidaan tehdä jotain ja sitten voidaan tehdä taas jotain ja jotain. Tupe Games Oy surprises us again with very enjoyable game. Oi vittu. Ehkä mä vaan alan tekee näitä. Musta tuntuu, että RPG on se niinku way to go. Kaikki muut vaan feilaa, niin... Dialogi 3. Research tää se. Miksi ei? Pitäisikö mut treenaa vielä lisää? Joo. Tuplatreeningit aina väleissä, niin... Mä kerkeen täällä yhdellä hepulla sitten... Sitten täällä... kehittää jotain mielenkiintoista. Muun muassa... En itse asiassa yhtään mitään. Kaikki research pointit meni siinä. Olisi se pitänyt muistaa, että noi käyttää research pointteja noi. Trainingit. En näköjään muistanut sitten. Ai hitto, tää on ihan just. Olisiko nää valmiit ihan kohta? Itse asiassa mä aloitan tekemään nyt heti peliä. Game Dev Simulaatio. Play Systemille mä en halus alkaa tekemään pelejä. Ainakaan ihan heti. Tähän Gamelingille. Ei, se ei... Ainoa mikä, millä mä pystyn tekemään simulaattoreita on PC. Kaikki muut on ihan paskaa. Ja nyt mä menin ja lupautuun. Tää nyt on... Game Breaker. Okei. Okay. Se on Game Breaker. Ja 3D Graphics versio 1. Mun pitäis oikeesti saada tehtyä se versio 2 kohta puoli. Se on simulaatio. Storit alas, enkinen ylös. Ja... Noin. Whatever. Sillä mennään. Game Breaker. Hype 1. Ihan vaan sillä, että mä teen peli. Okei, mulla alkaa olla ihan hyvin tota fanikuntaa siinä siis. Simulaatio, level design.
Plop, plop, plop. Researchi paukkuu niin, että oksat pois. Gamebreakeri, joo. Ja ass-efekti on siellä reboundina alla. Hihih. Viimeksi meillä oli 70. Okei, me mentiin yli. Ei mulla muuta. Semmonen vajaa 10 tonni. 10 000 eppuu lisää boothilla. Ei, paskempi. Ja. Soundit vähän ylöspäin. World designi alaspäin ja... Ok. Ihan hyvät hypet tällä hetkellä. Ja hype vaan jatkaa nousemista. Jesus Christ. Toi oli jotenkin yllättävän hyvä. Game Breaker. Game Dev Simulaatio. Ja sillä lailla. Katsotaas. Mitä me saadaan pointseja tällä kertaa? New Combo ja Great Combo. Ja Popular New Topics. Tämähän menee hyvin. Trend Match tuli siitä vielä. Ja nää paskeiset sai leveli. You're breaking my heart, Lisa. Borrow some, okei. Startups. Mikä helvetti on startup? Mä en vieläkään tiedä, mikä on startup. Katsotaas. First reviews for our newly released game, Game Breaker. Ja se saa 9. Jaa, se saa taas 8. No joo. 7. Vitu Game Hero. Embargot teille sitten vähän korkeammalle tasolle. Alright, alright.